Tervetuloa The Amazing -matkaketjutukseen, jossa yhdistetään lihasvoimiin kulkeminen ja julkisia liikennevälineitä. Ja muistetaan, että matka voi olla nautintoa. Ja te saatte kirjekuoren, jossa on teille räätälöity tehtävä, eli matka on suunniteltu Lauttasaaren liikuntapuistoon, jossa on skuuttiparkki. Saatte avata kirjekuoret! Mennäänkö sillä, että mennään junalla tästä Lepuskiin, sitten pikaratikalla tuonne Aalto-yliopistolle, sitten metro jollekin, mistä pääsee vielä yhdellä bussilla siihen Lauttasaarenparkin viereen. No miksi me mennään noin monella, kun päästäisiin paljon helpommalkin ja se kestäisi vähemmän? Koska piti mennä monella. Suunnittele matka niin, että käytät mahdollisimman paljon maisemareittejä, mutta myös junaa. Voisin mennä tuohon Valimon asemalle ja siitä sitten yhden junapysäkin verran, mistä mä sitten lähden tonne. Etene matkasi niin, että saat käyttää julkisia liikennevälineitä, mutta myös kuvaa pari hyvää parkourin sopivaa lokaatiota matkan varrelta. Voi olisi varmaan mennä tuonne Kutomotien bussipysäkille ja siitä hypätä kamppiin. Tässä on sitten ihan kulman takana ensimmäiset spotit. Ne näkyykin tuosta ikkunasta itse asiassa, niin voisi niin kuin vähän oikaista tuosta. Tämä ei ole kisa aikaa vastaan, vaan teille on annettu tehtävät. Ja liikkukaa fiksusti ja liikennesääntöjä noudattaen. Muistakaa kunnioittaa kaikenlaiset liikkujat ja antakaa liikennerauhaa kaikille. Olkaa hyvä ja lähtekää! Jes, matka alkoi reippaasti. Tulin pentä oikoreittiä tosta hyvin lajityypillisesti. Sitten etsitäänkin bussipysäkkiä, körötellään kamppiin. Me ollaan nyt matkalla Valimon juna-asemalta Leppävaaraan. Ja sitten me vaihdetaan sieltä pikaratikkaan. Koska odotusajanhan voi hyödyntää vaikka tasapainoilla. Se on raskas laji tuo parkour. Eihän koko kaupungin läpi jaksa hyppiä juosta tuolla tavalla. Sitten mennäänkin loppumatka metrolla. No niin, nyt me mennään metrolla tuonne Lauttasaarelle. Nyt ollaan täällä Lauttasaaren urheilupuistossa. Tuolla on skeittiparkki. Siinähän se maali siintääkin. Tuot saapui nyt meidän matkaketjuttaja. No niin, kertokaa teidän matkastanne. No mulla oli tosi ihana. Mä näin ihania maisemia ja oli niin kaunista ja tosi rentouttava. Okei, siisti reissu oli. Tuli vähän vanhoja paikkoja, vähän uusia paikkoja tuli käytyä ja pääsi harjoitellut taidot hyötykäyttöön. Reissu meni hyvin ja oli kiva liikkua tosi monella julkisella välineellä. Skuutti on helppo kantaa jokaisessa julkisessa liikennevälineessä ja sen saa joka paikkaan hyvin. Miten parkour soveltuu matkaketjuttamiseen? No tää lajihan oikein omiaan siihen, että Helsingissä on tosi paljon hyviä spotteja, hienoja paikkoja, missä voi sitten sukkuloida ja mennä julkisilla aina paikasta toiseen ja välillä sitten juosta ja hyppiä ja kiipeillä sinne välillä. Onko helppoa yhdistää polkupyöräily ja julkinen liikenne? Se on mun mielestä helppoa tänä päivänä, kun ajattelee, että meillä on ihan vaunujakin sitä varten, mihin pyörät mahtuu, niin se on tosi mukava tapa kyllä kulkea. Kiitos kun katsoit, tämä oli The Amazing -matkaketjutus.